No niin, tervetuloa taas. Joo, tää laakeri tykkää vähän jotenkin takkuilla, mutta seuraavaksi olisi tarkoitus siis kampiaksi, eli katsellaan, että kankeen, jota tuonne tuolla on kyllä tehty tilaa sille. Joo. Molemmissa lohkossa. Ja tota no juu, laitetaan siinä ihmettelyä tässä näin. Juu. No. Pieni haava sormaa just tästä. No niin. Juu, putsailtiin äsken vähän noita soodia tuolta, kun puhalleltiin tää soodalla. Viime videossa, niin tota, juu. Tuollakin on sitä soodaa tuossa lahdessa, varmaan vähän saa. Juu, vähän. Juu, mutta tota noin. Kun me 700 jos menee. Juu, kyllä nää ajois öljyliukena. Nyt eka ajo, tai eka öljyvaihto varmaan kannattaa 5 tunnin jälkeen tehdä, et sä et saa ne kaikki paskat pois. Joo, onko se vielä kuuma? Ei. Mitäs maalit siinä toisella puolella? Näin niin paha. Tosta vähän paha tarttuu tuota paperia. Juu, muuten ihan hyvä. Mä katsoin, että siinä on lämpöä väriä, mutta se onkin sitä ylppää. Joo. Mä ei mitään seuraavaksi. Asuntaa, joo, kumpi puoli toi tähän kampiakselle? Tähän puoleen me laitetaan paskat kiinni. Nyt kiristetään ne pinnapultit tasavälissä. Se on tää pinnapultti, niin ole osaa. Onks kaikki muu kireillä? Tää ei välttämättä ole. No tarkistetaan kaikki. Onks sun lenkki? Kymppi. Kyllä mä voin lenkillä käydä. Joo, mä käyn nopeena otan 10 millisen lenki. No ei itse asiassa tarvitse, kun siinä on pihdit. Totta. Tohon saa siihen pikkureikkää 10. Oot se pitkä 10 sieltä? On myös pihtejä. No nyt pistetään pinnapultit kireelle. Eli tässä videossa olisi tarkoitus nyt tota, ainakin lohkot yhteen ja kytkin puoli kasaa. Seuraava video varmaan sitten tulee tuo yläkerran kasaus, siis Timu puolen kasaus. Kaasari ei ole siis tosiaan vielä saatu, mutta sen pitäisi saada tässä lähiaikoina. Sekin tulee siis mustaksi. Elikkä siis löytyy Stage 6 32PVK. Tuo kire. No jo noin taakemmat kireet on valmis, kun mä kiristin sen luko koton. Juu. No elkanne mutteroi, me ei enää tehdä mitään. Talkitin mukaan tuli tosiaan uudet. Ja noin pinnapultikin oli talkityy. Vähän tämmöset pidemmät. Sitten laitetaan se jambura siinä. Ehkä lämmitetään varmaan. Siivistäkin toi voi vähän siistiä. Juu, nyt tässä välissä siistetään tiivistä pinnat tolle lähiömiestyyliin. Joo, palaillaan sitten kun tiivistä pinnat puhtaana ja ruvetaan lämmittelemään tuota kamburaa väriten. Juu. Joo, palaillaan. Voi voi tulla sairaalana puttaa. Ei tähän noin. Joo, tosiaan ihan uudet noin lohkon ohjaimet tänua molempiin. Musta oliks se sillä laittuna vielä toisin paikka, toisessa toinen sama. Ei, se oli molemmat samassa lohkossa. Ainakin räjätyskuva mukaan. Noni, elikkä tätä palaillaan sitten. Mulla alkaa toi kuvaus aika vähän loppumaan, niin pitää vielä varmaan käydä koneella siirretään. Se on kaikki. Juu, tota noin. Juu, palaillaan. Juu, nyt tota, lämmitellään lohko, että saa kampiaks oli siihen. Tässä sitä hetki sitten lämmitellään. Merkki tää vaakari. Joo, eli suunnitelman muutos. Me kasataan vaihteistoa nuo tuohon TP-akseli. Ja nämä tuohon ennen kuin tota, laitetaan kamburaa, kun se kannattaa sitten lyödä kaikki nippuu sitten. Miten asennossa tähän mennyt? No jes, vaakari persenaisia näin pienet laakerit. Joo, ja täällä on näin kusersselsä niukkoilla vauhdista. Tosa on vähän jotain räpeltänyt. Sitten täällä on kanssa. Tosa on vähän enemmän kuin räpeltänyt. Tää pahin. Nää on vähän tämmöset kaatopaikkalohkat, mut näissä on ihan hyvät vielä. Kyllä näistä vielä ihan toimivat ja asialliset saa. No ei oo tommosia vähän niinku vaan visuaalisia juttui. Joo. Mut palaillaan. Juu, onks jotain sanottavaa? Tervetuloa takaisin ja nyt vaihteisto on ine. Mun se, että se jämähtää sit. Se on lohko ohjulta. Joo, mä tässä tällä, että millään toi vaihteisto vyörii tuolla. Onkin ihan ok, ok välys. Ne ei ihan hyvin pyörii noin laakertoon. Se on oikein huono. Joo. Operaatio, kasaus. Tää, mitä se sanoo? Joo, muista taas tuo TP-akselikin kasat. Joo, se kosa aika. Joo, tosiaan nyt kasattiin vaihteista, niin katsellaan, että onko meillä mennyt prikat hukkaa. Me laitettiin toisesta koneesta, joka on oikeesti tää kone. Mutta tota, laitettiin noi prikat.
tsekkaillaan vähän, että millaiset välykset sinne jää näin. Juu, katsotaan ne välykset ja sit katsotaan, että vaihteet löytyy. Ja sitä me varten meillä on tuossa toi vaihdepoli. Sit no, nappaat sit se pulti vittu, et sen saa vielä ton kilki. Juu, siinä määrä maaliin näissä kerteissä. Hä? Vässii vähän näissä maaliin näissä kerteissä. Sano, juu, vässii vähän. Se ainakin tuntuu hyvä, se on ehkä inalia tuukka. Eli sieltä sit se prikka pois. Niin, riippuu vähän nyt tuntuu. Mä voin vaikka pyörittää sitä vaihteista, niin saa kattele, että löytyis vaihteet. Nyt löi jumia. No niin. Se on. Aika jäntti vaihteet on, mistä tuntuu. Kokeilis. Onks hyvä vai huono? No, me palaa läpi. Niin joo, me ajateltiin nyt niinku järjellä, että me ollaan niinku eri koneen, kun se olisi paras, että kaikki on niinku siinä tehdaskuasissa, niin meillä on se tilanne, että me ollaan eri moottorin, me on vaihteista ja hilppeet sovittaisi tota toiseen uudempaan. Se ei tuli selaa sen rika kanssa kyllä yhtään ton. Joo, eli sekin vaan vittuu sieltä. Elikkä tota, me nyt laadellaan niitä simmejä niihin väleihin, missä niitä jossain moottoreissa esiintyy, tai siis jossain yksilössä esiintyy, ja me katsotaan mille simmauksella tää toimii parhaiten tää kone. Muten toki tota, siinä vähän torrettaa ja kakkaa. Niin torrettaa. Korpsa se simmi vittuu sit. Ati. Joo. Nyt laitetaan vielä lohkot kireille ja katsotaan, että välykset on hyvät, ja jos on, niin sit ei muuta kuin vaan kampiakseli kiinni ja nippu. Elikkä siis meillä niinku, tähän tulee MVT-DD, sit tähän tulee custom MG-koppa, sit siihen tulee semmoset tuning-pultit, että siin mulla on custom ketjusuoja kans tähän näin, ja juu. Ja se MG-koppa on suunniteltu silleen, että ne sähkötkin näkee sieltä, sit siinä on tuuletusaukot sähköä. Aloitat pyöritellä. Joo, kato nyt tää tuntuu normaalilta, kokeilis. Tonne. Tommonen, se oli sullakin se. Joo, mä muistan kyllä. Mä vaikka pyörittelen ja katsotaan, että... Joo, tää tuntuu heti ihan erilaiselta. Mikä on, se pitäis olla... Se pitäis olla vähän vauhtia enemmän, niin... Joo. Se johtuu siitä. Tää on tää kumipolttoskenaario. Niin, siinä on ykkönen. Muistaaks sä mulle ei löytänyt millään vaihdet, kun mä koitin kumipolttaa kerran? Tää tuntuu nyt ihan huomattavasti paremmin. Joo, se on vitu hyvä nyt. Ilman noit simmilevyjä. Nyt on homma nimi vitun hyvä vaihteisto, Prima 5x5, jolloin me laitetaan, ylpätään noin kaikki ja sit laitetaan kampiakseliin ja lämmitetään molemmat lohkot ja sit vaan nippuu. Me mittailtiin, niin kuin näittekin, niin katseltiin, että kampiakselille on tuolla tarpeeksi tilaa sille kangelle ja kaikki tarpeelliset kohdistukset ja vielä lisääkin on tehty, joten ei muuta kuin kone vaan kasaan. Tehdään sillä, siinä järjestyksessä eka tää koko kone nippuu, tai lohkot nippuu ja sit kytkinpuoli ja sit yläkertaa. Sit sähköt ihan viimeisenä. Jees. Katsellaan oikee ennakko sinne suoraan. Joo. Siellä on herkkuja osia. Tuolla on mun vanhat kytkimen hilppeet, on muuten yllättävän priimat. Siinä on kytkin kello. Siellä on tommoset ihan pienet, ei oo paha. Joo. No aika todella pienet. Ei oo mikään kytkin pommiteltu kytkin ollut. Tässä koneessa oli alun perin pahemmat. Tuo kytkin puolen kasaus on todella helppo. Kun se on, niin kesällä jouduttiin aika monta kertaa purkaa, kun kiilat hajos. Joo, oli siis toi tyypillinen A6 vaihdettu kampura vika, eli tota... Jassilin kampura lyötiin tonne, niin siinä on hemmetisti pidempi se kiilaura ja siinä on erilainen sovite, niin tuo ensiaratas pääsee klappaamaan ja kiila on liian lyhyt, niin hajottaa noita kiiloja. Mulla meni 3 kiilaa ja sitä juttiin, että sinulta voi tehdä itse prika kuin kiila ja haettiin kiilamatskuain ja putoin. Jos olisi noita ihan tehdä kiilaa josta, niin olisi vähän listunut noin kuin 3 euroa kappale ja kiilamatskuun saa 50 sentillä semmosia palaa, että joo. Sitten ei kun vaan katsotaan, että jokainen paikka on puhdas sit. Laitetaan massat ja sit kampiakseli ja sit toi TP-akselikin vielä. Siellä on nyt putsailtu tuo tiivistä pinta. Ihan hyvältä näyttää. Joo. Ja asennettiin nyt nää uudet lohkon kohdistimet, senkin te näitte jo, mutta joo, pääsee testailemaan ne. Sit voidaan sanoa mielipide tästä. Nyt on siis ei ole ennen tollasella massalla kasattu konetta, niin saa nähdä millaista on. Tällä kertaa on tällaista Athenan Adhesil RTV silikoonisiilan settiä. Juu, tosiaan. Jonttu. Kato mikä siellä. Jaa, bro, ja bro. Juu, ja siinä tuolla prikkakin sun. Jonttu. No. Jump. I'm going ahead. Ei vittu. Nyt nolottaa nää. Se tunne kun näet muista lyrikoita ja tuolla on paskakikkaneen. Se oli muuten se, mikä silloin lennähti. Tuolla lisää. Tule sieltä. Niin. Juu. Ei muuta kuin vaan jatketaan hummia. Jep. Hyvältä näyttää. Tosiaan nyt ruvetaan lämmittelemään tota lohkoa. Lämmitellään tää tästä näin ja
lyödään kampura tohon ja sit äkkiä toinenkin lohko lämpimäks. Tällä kertaa vois sit laittaa ton puolelle se O-rengas palikaa oikee päin. Viimeks se meni vähän niinku väärinpäin. Mut juu, palaillaan sit kun ruvetaan kampiakselia asentelee. Se on pahoittelut, kun mä oon vähän ollut pihalla, niin mä oon tota shutterspeediä vahingos kelannut tälleen näin ylöspäin, niin tää vilkkuu tälleen tosi perseemmäisesti. Mä koitan pitää nyt tällaista vähän lähempäisempää shutterspeediä, ettei toi vilkku paljon nautinnollisempaa katsottavaa. Mut juu, palaillaan. Testa näyttää lämmittää vähän näitä. Joo. Pistää taas mukavammin. Siellä on nyt Italkitin kampura ines. Jonttu rupes heti lämmittää tois lohkoa, koska tää kampura on vielä kylmä. Joo, taas oli paska shutterspeedi, mut se oli niin alhainen. Siellä on tosiaan TPR-vaihderumpu. Joo, sit eläis vaan. Siellä on TPR-vaihderumpu. Sit siellä on TPR-kutosvaihde siinä. Sit siellä on 4-4-iskunen kampura. Italkitin 4-4-iskunen racing. Tosiaan, sit siellä on SKF-C 4 petarit ja koko loppukone kaikki laakerit on SKF myös. SKF tai Minarelli OEM ja tota... Eli jotain paskaa siis. Ja joo, tota noin. Sehän on lohkolämmitys. Hei, onks tässä ne uudet puukit? Oh. Alkaako ole? Tää on oikein tehdä lämmökkiä sillä lämmöllä. Ha? Oikein tehdä lämmökkiä ihan hirveet. No. Mä kuulen, et ei se siihen mene. Mä oon sille, what the fuck? Saattaa olla, et kohta tulee pieniä baukahduksia. Juu, nyt on alkanut pikkuhiljaa menee. Juu, kyllä se rako siellä pienenee pikkuhiljaa. Tätä et oo kiristänyt hetken. Juu, se on. Siinä on vieressäkin toi. Nyt on toi bahkon rääkkä, missä on 5-millinen kuusiokolo hylsykantaa siis systeemi, joo. Juu, palaillaan sit pian. Se on semmonen. Nyt löytyy tällaset tuning. Niin, meiltä tosiaan löytyy nää Polinin polymeeri. Ketkit, joo. Ei mitään ruveta asentelemaan. Se meni ihan vituinaan sit. Se on ihan... Joo, se Stefa oli vielä hyvä. Siellä nyt ei hoideta. En mitään, kun olikaset kädet. Nyt on hyvä. Ypsi, ypsi. Se on muuten liian pieni, kuin vittu saadaan helvettiin. Tää on tosiaan prikasuoristus, tää tsekärsaka siis. Tässä on tää meidän ihan uusi öljyproppu, siinä on 6 kupariprikka. Joo, tota noin, juu, hyvältä näyttää. Se on tosiaan nyt männäasennus käynnissä. Siellä on koppakin, saatiin toimimaan. Juu, jatketaan asennuksia, päivitellään vähän aipäistä. Uusi päivä, uudet kujat. Nyt ollaan fresh. Viimeksi eilen meni vähän pitkäksi ajamis. Helmentin varmaan sufiitelt. 5:30 nukkuu. Nyt laitetaan jotain safkaa. Siellä on vitun hyvin viinareita. Nyt laitetaan tätä safkaa ja sitten tätä. Jatketaan asennusta. Tänään olisi tarkoitus kasata moottori. Ja loppuun siis. Ja kun moottori on nipussa, niin sitten laittaa se tuohon mopoon. Ja sitten voi vähän sommitella letkuja ja sun muita tonne. Joo, ei mitään, tästä tulee hieno päivä, palaillaan. Joo, nyt olisi luvassa tuo vetarin Steffa, tosiaan. Mä tain on tuo asentaa, kun mä vähän pistin sen yhden Steffan jänkkeli. Elikkä tosiaan vaseliini sinne, niin saa eturissaa pikkuhiljaa. Tääkin voi laittaa, jos haluaa olla tarkka, niin laittaa tai teippiä noihin, kun ne tokkää saattaa tehdä naurumun Steffaan noin. Joo. Menee tälläänkin yleensä. Sitten jos ei tahdo pysyä tiiviin tai kysyä, niin sitten sitä kannattaa kokeilla. Terpi vastaavista. Terpi on aina parempi ratkaisu. Joo. Mä oon ollut, jos se olisi ollut se kytkikauppa kiinni, niin... Häh? Mä oon ollut se kytkikauppa kiinni, kun tätä laittaa. Saanut se. Voi luo. Onko hyvä? On se sinne edes. Mutta se kohtaa voi yleensä alkaa laittaa noita. Tuo vähän enemmän. Okay.
laittaa nyt tavarat. Juu, me tultiin tänään sorttaalle ja tuo kytkin kopa. Tosta voi Jonttu, sit sä voit ottaa tosta toisen ohjuri sillä kopalla. Juu, tultiin nyt tänne. Täällä on fandikin täällä. Tänäkin tilanne on kaikki ihan suorassa, kun mä puhallin tänne lohkat. Jonttu tekee nyt jonkun ihmeen räpellyksen, millä me saadaan toi puhtaaks tuo koppa tuolta sisältä. Tuli kyllä piru briimainen tosta kopasta, siellä on nyt. Sitä ei jousia. Missäs kiksi jousia? Joo, tosiaan. Nyt laitetaan vihdoin tää kytkin puoli. Meidän pitää nyt massat laittaa vielä tähän sit. Nyt se on sit ihan normaali, se on vähän jäykkä. On muuten puristuksia tuolla. Siellä on yläkerta nipus. Tein tuohon, katkasin pultia ja laitoin tuohon noin. Pyyhin noin vanhat ja sit laitat lisää. Joka päivä ja jokaisinen hyö. Juu, tosiaan. Katon nyt, että ettei siinä sitä simmiä enää. Pidän olemaan hyvää ja kaunista. Täällä on asennusjuoma. Lemmisen arvonnasta vuodettu. Tosiaan. Itseasiassa viimeinen menossa. Täällä ollaan putkitettu pippeliä. Eiku mitä? Joo, enää ei saa mainoksia. Ei kyllä tonkaan puolesta enää mainoksia, mutta... Minkä? Musiikki. Kortissa sitä sovitat ottaa sieltä. Sit lohkosta. Tuohon. Hei. Mitä mä saan? Mulla on levottomat jalat, levottomat jalat, levottomat jalat, levottomat jalat, levottomat. Levottomat. Hieno näköinen tää koppaa kuin kieltämät. Hirvi hieno kone tulee. Tuo on myös hieno, kun ei oo kaikkea tota mustaa ja punaista, ne on tällanen glitteri löytyy ja sit löytyy tuo sinisen. Mitä tässä on? Mulla on levottomat jalat, levottomat jalat, levottomat jalat, levottomat jalat, levottomat jalat. Levottomat. Sitten kiristää kaikki nää ja sitten kiksikään. Siellä voi olla vähän enemmän vielä vastusta kuin kääntää. Käsi kädessä kuljemme talon autio, ja se minua niin ravistaa. Sanimattin jaurio, talon autio kanssa sijaa. Mä mentin piku silloin viime kesän. Siellä on tosiaan kaikki herkut. Otettiin äsken tällaista motorkleaa, niin haisee muuten ihan hemmetin hyvältä. Ja siellä nyt tosiaan ruvetaan sovittelemaan imupuolen hilppeitä. Pitää varmaan niitä toisen puolen pultteista lyhennellä. Ehkä katsoa. Joo. Tuo mintis, otetaan pari kuvat vielä. Nyt Jonttu testaa ekaa kertaa viineriä. Siis tammaikusta viineriä. Se on keltainen, hyvä. Ämpä. No. Siellä on meidän imupuolen hilppeet. Maalari pahoitteli tota kytkinkoppa juttu. Ei mitään vihaisinpäin. Ja hyvä jatkaa. Vähän veille villalla vitutti, kun meni niin hemmetisti aikaa tohon noin. Pisti vähän rakee paskaa siinä ämmässä, mutta juu. Moottori on nyt sillä aikalailla puhdas, toi hyölykorkki on vähän likainen vielä, mut... Kyllä se sitten... Tuossa on toi puukka. Mä voin se matto puukka mieltä. Tarvitsä mitään tussia tai mitään? Nyt osataan tiivistää tonne, kun se hiukan vuoti sieltä, joka on ihan odoteltavissa. Sieltä menee kaikki kikkareet pois. No niin. Tän vois kyllä putsailla jollain. Se on vähän kakkanen. Mulla on tohon uusi jousikin, pitäis varmaan uusi tappikin hakea kaapesta. Se kohtaa tossa perjantain pois. Tuolla on uusi jousi. Palaillaan sitten, kun ollaan vähän väsälty. Onnistuuko? Se on nyt tiivistä meihin. Onko tää Suomitube Minden moottori? Näette sit, kun on kaikki hilppeetkin. Pistäkää IG:ssä seurantaa Atfantic-projekti. Siellä on tässä projektikulusta kuvia. Ja käykää snappiaddailees. Ja pistäkää mun pää IG:ssä seurantaa. Sinne ei kyllä hirveemmin mitään tuu, mut... Joo. Nellu, Reija, heillä tunteet. Joo. Tää on vissi tätä samaa videota. Koska editointi kesken, niin en osaa sanoa, että tänään tulee uutta videota. Teille tää nyt on monta päivää myöhemmin, mutta täällä on vähän juomaa. Sellainen. Otetaan täältä yksi kohta ja yksi. Tulee nyt siihen.
näin. Siinä on meidän Pepsi. Tarkoitus olisi, että mennä asentelemaan fantikkiä. Tuolla on tosiaan C. Siellä on joku 4-5 astetta lämmintä. Nyt on taas plussa keli, joka on aivan todella mahtavaa. Täällä on tosiaan vielä vähän fantingin osaa täällä sisällä. Elikkä tota, täällä on vähän osia vielä. Vaan nyt ei liitä tähän, mutta täällä on uutta jarrulait 6. Täällä on ylppää. Täällä on vähän. Kaikkea siellä on italkitin tiivisteet. Siellä on ilman butseria. Sitten löytyy putkeja. Sitten löytyy böksyt. Täällä löytyy vähän jotain ketjurasvaa ja tuolla uudet ketjut. Ja tuota noin. Täällä on vähän erikokoisia turattaa. Tuossa on ibukaula. Tuo on nyt messin. Mennään tuonne talliin katselemaan vähän mikä tilanne. Mä en siis nyt viittinyt kuvailla tuolla tallissa, kun ihan just äsken on ostettu kamera ja siellä nettisivulla sanotaan, että 0-40 astea se on niinku käyttölämpötila tänne. Ei viitti tolku, oli -7 astetta pakkasta, kun asenteltiin. Otsit totta kai siellä varastossa voi kuvaa, kun siellä on lämmitys, mutta juu, tästä näin Pepsi-messiin. Ja katsotaan, ostaa mulle vielä takkia lippis. Palaillaan ihan just. Juu, tosiaan täällä on nyt fantikki. Siellä on moottorikin rungossa. Tässä on vähän osaa. Mä varmaan vielä avaan tota yläkertaa ja katson, ettei mäntä ota sinne lohkoon. Toi yksi kaveri vähän pelotteli. Joo. Siellä on sähköt paikallaan. Joo, pitäis tosta jossain kohtaa toi linkku kasailla. Tarvii hinkutella noin linkun, noin liukupaskat. No aika tuo swingistä, mutta sikähän ne on. Tuolla. No aika raipissa kunnossa. Eheät ne on, mutta aika raipit. Semmoinen hauska juttu kans voi huomata. Sähköt on melkein sama sävyys kuin tuo. Hieman eroa, mutta no nuo on oranssit ja tuo punainen. Mutta pitäisi seurata. Täällä on nyt kerrankin tämä. Tuo pikkupalikka. Joo. Täällä on joko kylmä. Täällä tallissa. Täällä on pihalla lämpimämpi saatana. Joo. Eikä siitä. Mä haan tän vähän osia, niin ihmetellään sitä enemmän. Juu, elikäs. Nyt mä toin noita tavaroita tuolta pahkan settejä ja sit pulttipyssyä ja tuolla on perustetavaroja, tuolla on DDDn boxit, missä on vielä puola ja noin. Tossa on tulpan hattu ja johto ja sitten tosiaan ruuvailin tonne uuden tulpan. Tommosen PR10X Iridiumin siellä. Joo, hienon näköinen on. Mulla on tossa uusi kiksi. Pitää toi runko vähän paremmin laittaa tuohon, kun se on aika etukennossa tossa. Sitten mun tarvitsi teippiä, ettei millä saa teipattu tuon öljysäiliön. Mulla ei vaan mitään hajua, mihin mä oon se teipin tunkenut. Ei oo siinäkään, voi vittu. Joo, mutta tässä vaiheessa on fantikki. Ensi videossa sitten varmaan rakennellaan tuota. Mä tässä nyt rupean rakentelemaan ja kuvailen seuraavaa videota, mutta siellä on nyt tosiaan siis kone tuossa kunnossa. Ja joo, ei kai siitä Kiitos sun, että tänne asti jaksanut katsoa. Mä en tiedä kuinka pitkä tästä tulee, varmaan 20 minuuttinen. Mutta kiitos kun katsoitte, kertokaa mielipiteenne moottorista ja videosta tuolla kommenttiosiossa. Joo, tulkaa katsomaan fantikkiä Porin Motorshowhun 5-6.3. eli ensi kuussa, eli maaliskuussa. Ja ei kai siinä. Sellainen inginen puilti sieltä. Sieltä puuttuu vielä toi imupuoli, mut se tulee tässä osan kohtaa. Mutta kiitos kun katsoitte, toivottavasti nautitte. Tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa mitä haluatte. Ja ei kai siinä, nähdään ensi videossa, se on siihen asti moro.